Käytä katsoa sitä, jos täällä löytyy prätkä matkan varrelta. Hei, prätkä! Mutta... Mitä? Nyt mille kai keskisormeja vai? Hei! Toinen prätkä, oikea prätkä, tuon prätkä minä haluan. Mulla on väärä prätkä. Se lähti karkuun! Hei! Nyt kuule! Keskisormeja taas näytetään minulle kuule. Se on minun prätkä. Noniin. Jee. Ei oman prätkänsä alle vielä. Ahaa. Aistakaa poliisit jotain. Ei, mun prätkä. Näin mun yli. Oh no. Ei. Se ei päättynyt hyvin. Mä menisin mun prätkän. Voi vitsi. Mikä oli miettinyt? Puh, on mulla aseet sen tänne. Vitsi, ai pitää bussin allekin vielä. Vitsi, ai pitää bussin. Hetkinen. Se on skootteri. No kelpaa sekin nyt. No. Sitten se otti sen takas. Et varmasti ota. Uus skootteri. Tänne se skootteri. Ei, sekin pääs karkuun. Nyt mä oon sun luona. Mä oon driftaava prätkäjengiläinen. Skootteri! What? Oi! Täh? Oh no! No, ai. Ei. Mut kun minä luulin, että oltiin ystäviä. Ei noin rahaa aina saa olla. Skootteri tänne, tää tapaus. Äh. Mistä tuntuu, että tämä on väärä baari? Jep, selvästi väärä baari. Mistä täällä on ovikello? Koita painaa ovikelloa. Missä on ovikello? No kun mä itsekään tiedä, missä ovikello. Mitä? Hei! Onks tässä ovikello? Niin, mä pääsin ovikelloa soittamaan sisään. Älä tapa mua. Vaatekaappi, täynnä nahkaisia vaatteita. Okei. Hei, cookie.
Aa, täällä ylhäällä on kunnon tilat. Niin, täällä on ohjelmaakin. Pissvasser. Ai täällä on meidän niinku pokaaleja ja tällaisiakin. Joku on ollut ykkönen jossain. Ja kakkonen jossain. Kolmosta ei näykään. Ehkä vielä pitää ottaa yksi lisää. Tota, niinku... Jos se... No. Yksi vielä. Nyt rupee kaikumaan korvissa. Ei niinku... Ei oo meinaa pysty niinku ottaa lasia pistää niinku... Nyt minä olen Kuukien Ridersin jäsen. Niin kohta olin, koska on niin kännissä. Silloin kun jano pitää juoda. Mitä tapahtuu niinku? Oi! Nyt lähti taju! Mitä? Mä heräsin vessasta! Mä heräsin vessasta housut jalas. Looking good! Oh no! This is too gay! Mä tarvii todellakin omaa prätkään, this is too gay! Kuinka kauan minä kestän tätä? Tai väärä sanavalinta. Tää on parturi. Katsokaa tätä sormea. Se on aivan keskellä muita sormia. Hei nainen, katso se. Hyy, se näytät tutulta. Maskit pää. Missä mä pistän maskin pää? Okei. Okay. Vasen. Pyyhe päähän. Nyt kaikki liikkumatta, älkää tehkö mitään. Älkää edes liikkuko. Mihin mun pitää? Pitääks mun olla täällä vai? Okei. Missä me nyt on? No.